Noi, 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 noi!
siitä, ota se hihat kiinni. Piippaa se! Piippaa se siitä! Minuutti jäljellä! Alukset Jukka ja hihat kiinni ja nosta ylös. Nyt on auki jo! Nyt mennään jo! Mennään jo! Kaikki peliin Jukka, 45 sekkaa! Kaikki paukut siihen nyt! Kymmenen sekkaa! Paino päällä vaan! Viis sekkaa on jo pakko! Hyvä! Siihen jäi! Kaksi voittajaa Matissa Parkkanen, Tampereen Ilmassa seurasta, Porinkuraan seurasta. Toinen ottelun pari, RC Sportari, Tampereen Viitala. Näitä vastaa Turun Ilmassa Erika Senä. Ja RC Tampereen Ilmassa Oalessa. Siinä Oalessa Turun Turmasessa Iissa ja Erika Senä. Samanlainen uudestaan, että tuo menee kunnolla. Hyvä ylivoo!